on tullut aika vaihtaa Volvoon ongelmalähde ja pysytään tutussa ja turvallisessa Alpinen mankoissa. Tämä kyseinen mankan mallimerkki on 178 Bluetooth. Tämä sisältää semmoisia toimintoja, kuten tietysti Bluetooth saa Spotifysta soitettua tavaraa. V-tuneri internetradio on ainoastaan iPhoneille käsittääkseni. Eli sillä pystyy kaikennäköisiä maailman radioita kuuntelemaan, toi datasiirron läpitte ylitte. Löytyy Facebookia, eli Facebookin viestit tulevat tähän, blip blip blip, ja sitten painetaan, että yes yes. Ja sitten kuunnellaan, mitä joku sieltä pölisee Facebookin viestiä, katsotaan millainen se sitten toimii käytännössä. Löytyy Tuneet-sovellusta, joka on kännykällä semmoinen sovellus, että pystyy kännykällä säätämään noita parametrikorjauksia. Täältä saa tuon Facebookin systeemin käyntiin. Katsotaan tätä vähän myöhemmin. On Android yhteen sopiva ja totta kai USB. Ja tämä video, ensimmäinen video on tämmöinen haistelut maistelut. Katsotaan mitä tämä paketti pitää sisältää. Kakkosvideossa sitten asennetaan tämä. Tässä on kaikennäköisiä aikaviiveitä ja sitten on 9-alueinen parametrikorjain. Ja jakosuotimet saadaan vähän säädettyä noita etupäätä ja etäisyyksiä siitä ja katsotaan niitä säätöjä sitten enemmän kakkosvideossa ja kolmosvideossa sitten demotellaan ja vähän katsotaan mihinkä Bluetooth plussa riittää ja itse asiassa tässä näyttää olevan 4V ulostulokkiin ja works with Nokia, eli varmaan toi tavallinen Bluetooth-systeemi toimii Nokian kanssa, mutta en ole ihan sata varma, että toimiiko sitten toi Tuneet-sovellus tai se V-tuneri kanssa nokialaisissa. Tämä tukee semmoisia formaatteja kuin Windows Mediaa, normaali MP3 ja AAC:tä. AAC on vähän häviöttömämpi pakkaus kuin MP3, eli se on hyvä juttu. Tietysti löytyy mahdollisuus rattikaukosäätimeen säädättämiseen niin kuin vakioratti-systeemeihin lisäpalikoilla ja sitten jos sulla on ajotietokoneessa radioasema-informaatiot ja yms, niin tää tukee myös sitäkin, että kun saa oikeanlaisen kilkkeen väliin, niin kaikki pelittää keskenään. Tässä on hurjat 4x50 wattia normaali MOSFET-setti tuolla sisällä, että saadaan kaiuttimille ähkyä. Ja pitemmittä puheitta lähdetään tästä nyt sitten availemaan tätä pakettia, eli paketista löytyy totta kai itse soitin, sitten löytyy pussukoita ja manuskoita ja otetaan niitä vähän tähän esille ja sitten ruvetaan vähän käymään läpitte. Elikkä täältä kun katsotaan, niin otetaan nyt eka nämä manuskat esille. Elikkä täältä löytyy CD, jossa on owner's manual, elikkä periaatteessa samat asiat, manuaalit, mitkä täällä on, mutta löytyy varmaan tästä CD:ltä. Ja tää itselläni ei ole CD-tietokoneessa CD-asemaa, koska tää on alkaa olla jo aika vanha formaatti, jotenka täytyy tsekata mitä sieltä löytyy. Löytyy suomenkielinen käyttöopas, löytyy onks tää pikakäyttöopas? Ei, tää on vaan vähän kertoa mitä tää pitää sisällään, jos ollaan nyt oikein artikuloidaan kunnolla. Sitten on englanninkielinen käyttöopas. Ja nämä on nyt sitten, että millain tämä on sitten suomennettu tämä kyseinen, niin, mutta enkusta ainakin sitten tietää, mitä Alpinen on itse halunnut meille kertoa. Yleensä nämä suomennokset kyllä on ihan hyvin tehtyjä, mutta katsotaan vähän tätä manuskaa. Täältä löytyy. Ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä. Käyttöohje, juttu, systeemi, mikrofonit, asennuskehykset. Bla bla bla, hätätiedotukset ei kiinnosta, satunnaistoisto ei kiinnosta, juuri kansio, tiedonsiirtonopeus, 320 kbps, MP3 AAC, se on ihan hyvä juttu. Täältä löytyy tuo säädettävä taajuuden valinta, eli tässä on 9 taajuuskaistaa ja ne pystyy erikseen säätämään. Täällä on esimerkiksi 20-100 Hz. Pystyy säätämään sen keskikaista, niin sitten pystyy säätämään plussat ja miinukset. Et jos on vähän liian suuri esimerkiksi diskantissa, joku tietty taajuusalue korostuu liikaa tai keskiäänessä, niin saa lisää tai vähemmän. Ja pystyy sitä kautta sitten säätämään laitteistoa. Sitten löytyy
sanottua viiveen säätäminen. Eli täällä on, pystyy säätämään sen kuljettajalle justiinsa sopivaksi, kun kuljettajalla kaiuttimet, vasemmanpuoleiset kaiuttimet vähän lähempänä, niin saadaan etäisyydet kuntoon. Täällä on yhden etäisyyden naksu, on 3,4 senttiä, ja tuossa on vähän taulukkoa, millä se pitää tehdä. Autosoundin sivuilla on, tai siellä foorumilla on äärettömän hyvä ohje tämmöiseen DSP-mankan asentamiseen, ja mä laitan sen linkin tuohon descriptioniin, jotta pystyy tsekkaamaan, niin millainen nämä kuuluisi asentaa niin kuin kunnolla. Itsekin käytän sitä kyseistä ohjetta sitten kakkosvideossa. Sitten löytyy jakojyrkkyydet ja pystyy säätämään, muistaakseni tässä pystyy säätämään eri RCA-pareille niin omat jakojyrkkyydet, eli laittaa vaikka toiset RCA:t diskanteille ja toiset RCA:t keskiäänille, niin pystyy suoraan säätämään soittimesta, mitä sieltä tulee ulos, niin ei tarvitse passiivisia jakosuotimia, että hoitaa sen suottimisen sitten tuolla mankalla heti. Mitäs täältä sitten vielä löytyy? Asetuksia, näyttöjuttuja, Bluetooth, handsfree puhelut. Eli tässä on ilmeisesti siis kyllä saa Bluetooth. Bluetoothin kautta saa puheluita hoitaa autossa. Tulee sitten 150 deppaa tulee lasille, kun joku oikein mörisee siellä. Löytyy puhelun palvelutarjoaja, kaiuttimen valinta. Täällä on jossakin varmaan se Facebook-toiminto, että saa sitäkin iPhone. Pystyy kytkemään ja pystyy käyttämään. Tässä on noin tuetut versiot, satunnaistoita. En mä jaksa sitä enempää selailla. Katsotaan kakkosvideossa sitten. Eli tässä tehdään kolme videoa. Yksi katsotaan tää, kakkonen katsotaan vähän miten se asennetaan ja kolmonen demotellaan. Eli lisäksi täältä sitten löytyy tämmönen pikkupussi, jossa on ruuveja, joilla tää ilmeisesti on tarkoitus sitten kiinnittää kiinni sinne, tai tuo kehikko kiinnittää autoon kiinni, ja sitten tuo mankka sujattaa siihen sisään. Täältä löytyy tämmönen tukituppi, joka sitten laitetaan tonne mankan taakse, että pystyy mankka upotetaan sinne koelaura sisään, ettei se tipu sinne pohjiin asti, vaan se jää siihen näppärästi sopivalle etäisyydelle, ei siitä pussista sen enempää. Löytyy normaali DINin soittimen, DIN-mallisen nämä johtosatsit, eli jos sulla on jo valmiiksi alpinen mankka, niin sulla pitäisi olla tämän näköinen liitin siellä, ettei tarvitse muuta kuin plug and play, rock ja soitin soimaa. Täällä on katkaistu toi remoutti ja toi jatkuva virta, koska tietyn mallisissa, olisiko nyt ollut saksalaisissa autoissa, niin ne on kytketty ristiin jostain ihmeen kumman syystä. Täällä on lisäksi sitten on moottoriantennille ja remoutille omat tyhjät slotit, että saa sitten mankat soimaan ja saa antennit ylös ja saa, oliko näytön valaistukseenkin piti olla muistaakseni vielä yksi liitin. Ei siitä sen enempää. Sitten löytyy tämä ton etupaneelin boksi, eli sä saat sen etupaneelin irti ja hanskalokeron, ettei varkaat vie soitinta tai ainakaan. Etupaneelin ne voi viedä, mutta ettei soitinta. Täältä löytyy sitten tämä mikrofoni, ja mikrofoni löytyy tämmöinen klipsu. Ja tällä klipsulla on tarkoitus saada se mikrofoni sitten sinne kattoverhoiluun kiinni, tai vaikka aurinkolippaan. Oliko tuossa joku tarra? Onhan siinä tarra. Tämä laitetaan sinne kiinni, ja sitten toi mikrofoni napautetaan tuohon, että se sitten osoittaa sitä kuskin paikkaa, että sä pystyt pölisemään samaan aikaan, kun ajat. Ettei tuu sakkoja kännykän käytöstä, ai, paha juttu. Ja tää estää sen, ettei sun tarvitse ostaa tämmöisiä erillisiä kikkareita, jotka laitat korvaan ja ne ei ole kivoja, vaan pystyy ihan vaan käyttää kännykkää normaalisti autossa. Pistetään ne pois. Viimeisenä täällä olisi sitten johdoista olisi ihan normaali USB-jatkopiuha, eli tän avulla saadaan se USB-tikku vaikka sinne hanskalokeroon tai keskikonsolin alas jonnekin telineeseen, ettei tarvitse sinne mankan taakse ja aina rupea repimään sitä USB-tikkua pois. Sitten on itse mankka. Ja mankasta löytyy semmoisia featureita, kun heitetään tuo pois. Täällä löytyy ihan normaalin näköinen yhden dinin mankka. Täällä on porrastettu tuo volumesäätö. Ihan tavallinen alpine. Muistaakseni näissä tässäkin alpinessa on tuo
35 volumen asteikko, eli 25 asti on depan nousu, ja sitten on korjaan 25 on kahden depan nousu per naksu, ja sitten on depan loput, kunnes sitten, kun menee SRL jossakin vaiheessa. Olisiko ollut 27980 RS, mutta katsotaan tästäkin sitten ne samat setit. Ja ne on sitten siinä kakkosvideossa vaikka, tai kolmosvideossa, tai sitten erikseen meidän Team Peränurkan nettisivuilla, team.peranurkka.net, lyödään ne sitten sinne kaikille nähtäväksi. Siinä on tämmönen hieno lappunen, se voi varmaan ottaa siitä pois. Täältä löytyy, kyllä täällä on normaali CD-paikka, täällä on varmaan resettinappula. Ja sitten käännetään ympäri. Tältä puolelta löytyy, itse asiassa mun oli pakko ottaa selville, mitä ihmettä nämä piuhat täällä tarkoittaa. Ja ainakin ton suomenkielisen manuskan mukaan, nämä ruskeat piuhat ja tämä musta piuha on ei mitään. Eli siellä ei lue mitään, mikä nämä olisi. Tai siellä lukee siis, että musta piuha ei ole käytössä. Ruskea piuha, jossa on oranssiraita, ei ole käytössä. Ruskea. Pieni puhelu välissä. Ja jatketaan. Eli täällä oli siis täällä taustalla oli nuo piuhat, nämä ruskeat. Ja tämä musta piuha ei ole käytössä. Tämä on sisään tulevalle jos sä haluat jostain MP3-soittimesta tai jostain musiikkia sisälle tai jostain soittimesta, niin tää on sitä varten normaali 3,5 millin plugi menee tuonne. Täältä taustalta löytyy etupäällä, takapäällä RCA ja sitten tietysti subwooferille löytyy tuo radio. Tohon saa sitten kiinni niitä lisäpotikoita, mistä sitten voi rattisäädintä ja kaiken näköistä säätää. Tohon tulee se takatoppari ja tänne tulee tuo mikrofoni sille handsfreelle. Ja täällä on normaali 10 amperi sulake ja tää liitin täällä takana. Ja ihan tavallisen kokoinen soitin, että ei tää oo ihan mahdottomasti syväkään, että pitäisi mahtua ihan kaikkiin normaaleihin autoihin normaalin mankan tilalle. Ja eipä kai tässä sit sen enempää, eli tämä oli nyt sitten 178 Bluetooth-version haistellut. Ai niin, tuota piti vähän käydä läpi tuota kännykkäsovellusta. Eli tässä on tämmöinen Tuneitti-sovellus, johon täytyy tehdä oma tili ja kirjautuu sisään. Ja täällä pystyy säätämään sitten tämmöinen tyhmä säätö pystyy säätää bassit, midit, treblet. Sä pystyt tallentamaan muistaakseni 100 kappaletta eri näitä systeemeitä. Et esimerkiksi jos sä haluat demotella, niin laitat vaikka tuolta noin asetukset päälle ja sitten pistä demolle nämä päälle ja sitten kun sä normaalisti itse kuuntelet, niin vedetään sitten vaikka tasaisesti. Että sä pystyt täältä vaan kännykästä naks vaihtaa niitä. Advancedissa on sitten saattaa 9 alueen, oho, nyt mentiin jonnekin pitkälle, 9 eri alueen korjaus tänne saadaan, eli ykkösalue on sitten 20-100 Hz, sä voit laittaa keskitaajuudeksi vaikka tuolta 20 Hz ja laittaa leveliksi vaikka -7 ja täältä laittaa ton vitosen jyrkkyyden päälle noin, eli se leikkaa ton matalimman pään tuolta pois. Sä pystyt tällä säätää esimerkiksi subsonikit ja sitten sä pystyt täältä meet vaan eteenpäin, niin pystyy säätämään näitä muitakin suoraan tästä lennosta. Vaihdan nyt lennosta, kun mennään backiin. Kyllä näitä pystyy tästä lennostakin säätää. Sorminäppäryys nyt ei vaan toimi. Pystyykö tosta säätää? Ei pysty säätää, selvä. Ei sitten sen enempää, eli täältä voidaan kolme on ei ole niin jyrkkä kuin tuo vitonen, eli jos mä säädän tosta ton kuun arvon vitoseksi, niin se on paljon jyrkempi tuo säätö, +7. Me laitetaan -7, niin tulee vastakkaiselle puolelle. 500 Hz tulee tommonen kuoppa aikaiseksi. Siitä ei sen enempää. Sitten täällä pystyy säätämään ihan normaalisti ton feidit ja balanssit, että esimerkiksi kuskin korvalle tai sitten jos itse istuu takapenkillä, niin voi säätää itsellä sieltä etänä kännykällä itselle musiikit soimaan paremmin, ettei oma nautinto häiriinny.
Ja täältä pystyy nämä nopeasti säätää takaisin keskelle. Ja sitten löytyy tietysti subwoofer päälle pois kytkin. Ja subwooferi taso 0-15 perus ja sitten tuo 0-180 asteen vaihe. Eli täältä pystyy esimerkiksi pistämään supit kokonaan pois ja tallentaa tuninkin tonne. Se lähettää sitten tänne bankkaan sen. Ja lisäksi täällä, kun sä pystyt tekemään omat tuningit, sä pystyt tallentamaan ne, ja sitten sä pystyt hakemaan muiden tekemiä, vaikka autotyypin mukaisesti täältä, Type Compact Sedan, katsotaan täältä vaikka minivan, tai wagon, joo, wagoni, yes, back, wagon-tyyppisten autojen, noi korjaukset, täällä on vaikka, täällä on löytyy jopa automerkkiä mukaan, että tuossa olisi vaikka Skoda Octavia. Sen onko se Alpinen tehnyt oma, niin sä pystyt täältä vaan listening position keskellä, takana keskellä kuunnellaan ja kokeillaan sitä. Ja sitten se lähettää sen tänne mankkaan ja sä istut takana keskellä tuossa autossa, niin sä kuulet. Nää on säädetty justiinsa kohdalle, että se ääni kulkee sinne. Tää on pirun kätevä softa, ei tarvitse säätää ja räpeltää itse. Sitten tietysti löytyy tää Facebook notificationi. Täällä pystyy säätämään, että millainen kaikki toimii, tuleeko kommentit vai tuleeko pelkästään suorat viestit. Ja sitä täytyy yhdistää Facebook-accountin kautta tietenkin. Tätäkin sitten siinä kolmannessa videossa vähän demotellaan näitä featureita. Eli siinä oli nopeasti tämä Tuneitti. Tässä Androidille ei ole V-Tuner-softaa, eli ei pääse kuuntelemaan nettiradiota, mutta kokeillaan Spotifyta sen sijaan. Ja noin. Eipä siinä sen enempää. Tämä oli siis 178 BT, Alpinen Mankka. Audio-ohjelmani tätä maahan tuo, eli laitetaan descriptionin linkki suoraan maahan tuojalle, mistä näkee sitten lisätietoja ja hintaa tälle soittimelle. Semmonen.